Nordic Telecomin vaihdepalvelulla siirrät puheratkaisusi uuteen aikakauteen. Palvelun avulla säästät selvää rahaa ja tiedät tarkasti, mistä kustannukset muodostuvat. Vaihdepalvelu ei vaadi toimijakseen teknisiä investointeja. Vaihdepalvelua voit käyttää toimisto-, matka- ja ohjelmistopuhelimilla. Liittymien hallinta ja vaihteenhoitajan työpöytä löytyvät web-portaalistamme. Tilatiedot voit muuttaa helposti myös matkapuhelimella. Asiakaspalvelu paranee, kun työntekijät ovat tavoitettavissa. Näet helposti työntekijän tilatiedot ja soittava asiakas saa aina tarvitsemansa palvelun nopeasti. Vaihdepalvelussa on käytössäsi reaaliaikaiset raportit puheliikenteestä. Asiakaspalvelun tehostaminen ja ruuhkapiikkien tasaus onnistuu online-statistiikan avulla. Vaihdepalvelu takaa, että käytössäsi on aina yritystäsi parhaiten palvelevat ratkaisut. Kauttamme saat erittäin kilpailukykyiset puheluhinnat kaikkialle maailmassa. Voit helposti liittää call center-ratkaisut osaksi vaihdepalveluasi. Palvelusta näet reaaliaikaisen palvelutason, jonotusajat ja puheluiden kestot. Vaihdepalvelu ja call center skaalautuu juuri yrityksesi tarpeen mukaan. Voit valita käyttöösi yksittäisiä toiminteita tai laajempia kokonaisuuksia. Tehosta liiketoimintaasi räätälöitävän palvelumme avulla. Säästät puhelukustannuksissa ja pääset eroon pitkäaikaisista sopimuksista. Tervetuloa tyytyväisten asiakkaittemme joukkoon. Lisää tietoa meistä ja palveluistamme www.nordictelecom.fi. Ota yhteyttä. Me palvelemme mielellämme.